Moi! Tänään mä ja Liisa näytetään teille temppuja. 1. Tuoli. Tää on silleen aika helppo. Tarvii vaan vahvan kaverin. 2. Felix lintu käsillä. 3. Felix lintu ilman käsiä. 4. Koppakuoriainen. Se on aika vaikea. Tossa ei onnistunut, mutta se kyllä vähän onnistui. Se tarvii eniten harjoitusta näistä. Kiitos kun katsoitte tämän videon. Oli hauskaa. Ja näitä temppuja me ei olla itse keksitty, vaan ollaan katsottu muista videoista.